Mä oon just tullut kotiin. Yritin mennä siis yrityspalveluneuvojalle. Sinne hänen luokseen kertomaan, että jee, mä laitan oman firman pystyyn. No, ei sinne sit vaan mennäkään sillä laivaa. Ei täällä Suomessa niin helppoa ole vissiin sit ruveta yrittäjäksi. Jännä juttu, mutta mietin tässä, että pitäisikö sitä nyt sitten ruveta niinku kertomaan muillekin, että minkälaista se on, kun yrittää tai aloittaa yrittämistä. Hiukan tällä hetkellä kiahuu niin sanotusti, kun on niin malttamaton ihminen, kun pitäisi kaikki saada tehtyä saman tien. Mutta jospa tässä nyt vaikka kävis kylmässä suihkussa ja jois kupin kahvia, niin jos sitä sitten olisi vaikka vähän viisaampi. Mitä mieltä ootte, kamut?